PK3503 tytöt, lähetetään kysymyksiä. Jos aloitetaan simppelistä. Suosikki pelaaja tai pelaajat? Modric, Real Madridista ja Marcelo Sebastianista. Mä voin vastaa. Griezmann. Todellakin Xavi, Messi, Iniesta, ketä näet kattuusa? Herra Jumala, vanha kenttä. Mä sitten mun yli. Sä nyt vastaa, kun mä alusta. Ronaldinho hyväksy. Toni tiedä, se on. Ronaldinho on loistava. Se oli mun sama lemmikki. Mikä Zidane oli mun? No niin, tiesit. Oli se mun pakkamia. Ei se enää. Kevin Tiesgren ja Manchestersi. Selvä. Sitten toinen simppeli kysymys. Suosikkijoukkueet. Nyt tulee liian monta. Okei, elikkä Barcelona, sitten tulee Atletico Madrid, sitten tulee Englannin valioliigasta Liverpool, Arsenal, sitten mennään Serie A, missä on AC Milan ja Juventus. Jatketaanko? No niin, elikkä tiksu luetteli juuri mestareen liigan joukkueet, sitten meitä suosikki joukkueet. Barcelona ja Manchester City. Joo, Barça. Barcelona, Manu ja Bayern München. Arsenal! Okei, nyt saa Sanna ja ainakin seuraa menestystä. Mimmi. Real Madrid. Okei, okay. Sitten harjoittelumäärät viikossa. No, eikö yksi voi vaan vastata? Ei oikein. Mimmi on jo. 37. No milloin me on treenit? Joukkueena 4 kertaa viikossa ja omatoimiset päälle. Venyttelevätkö pelaajat joka ilta? Joka ilta? Pitäis venytellä. Suurin piirtein. Välillä jää vähän tekemään. Kyllä se vaihtelee. Mä ennen pelejä vähän venytän jotain jalkoja iisisti. Jalkoja vähän iisisti. Niin, iisisti, tiedätkö? Laita jalkoja hyvin. On hyvä venytellä. Venytelkää lapsi. Lihashuolto. Tärkeetä. Okei, urheilijaelämä, venytelkää. Harkkojen jälkeen, aina. Harkkojen jälkeen jokainen venyttelee. Et se on jo selvä. Okei, okay. Kuinka paljon pelaat harjoittelut omalla lailla nuorina tai esimerkiksi 14-vuotiaana? Sano se, kun sä oot nuorin. Mitä muistat? 9 vuotta sitten. Niin paljon kuin harjoittelut viime vuonna. Kesäsin tuli harjoiteltu. Paljon. Niin koska jo. Kentillä oli kiva olla. Hyvä sää, hyvä porukka. Pallo. En paljon yhtään. Kyllä mä vähintään 4 kertaa viikossa. Joo. Aina koulun jälkeen meni kentälle. Joo, kyllä sitä silloin koulutkin tulee pelottua. Jos siellä on omia harkkoja, niin koulut pelattiin jätkien kanssa ihan koko ajan. Ja pihapelit. Joka päivä. Pihapelit kunnia. Ei ollut pihapelejä, vaan naapurit. Yksi. Tänne paukka. Keskellä Helsinkiin. Ei kukaan ole pelannut. Pelaa. Mulla on jotain vanhoja mummoja ja mun naapurit, ei ne lähde pelaamaan. No niin. Okei, next. Sitten tänne vastauskierros, milloin aloitit pelaamisen? Annas mä. 2003. 4-vuotiaana. 6-vuotiaana. 7-vuotiaana. 3- tai 4-vuotiaana. Mä siin 5-6-vuotiaana. Kaikki sanoo vuotta, mä saan 2003. Vielä mä en tiedä kuinka vanha mä oon. Mä oon silloin ollut 90-vuotias. Seuraava. Onko pelaaminen ainoa tie vai onko pelaajat töissä? Oi, on. Käyn töissä. Ja opiskelen. Käyn töissä. Töissä. Lukiossa. Koulussa työssä oppimisharkoissa. Joka aamu töitä ja suoraan sieltä harkkoihin. Sitten, kuinka on ennen peliä laitatte puhelimet pois? Mä en voi laittaa puhelinta pois, mä kuuntelen musiikkia koko ajan. Siis viestejä mä en halua ollenkaan saman pelin, musiikki mä kuuntelen koko ajan. No suurin piirtein kun tulee koppiin. Niin ehkä kun pari tuntia. Joo, mennä 2 tuntia ennen peliä. Kysymys kerros, missä joukkueessa aloitit pelaamisen? Leppävaaran pallo. Honka. VJS. VJS! Woo! FC Konto. Puistoon urheilijat.